Hei, mä olen Leo. Ja mä olen Lauri. Ja nyt me puhutaan vähän siitä, että millaisia mediakasvatusmalleja ja materiaaleja on, joilla voi edistää medialukutaitoa ja mediakasvatusta. Tämä mediakasvatus voi olla aika monenlaista ja moninaista. Se voi olla aika vapaamuotoista, mutta se voi olla myös muodollista ja ohjattua. Ja nyt kerrotaan hieman sitä, että miten sitä voi tehdä ja miten tätä työtä voi edistää, millaisten materiaalien avulla. Ja yksi esimerkki siihen on vaikkapa mediataitoviikko ja mediataitokoulu. Kyllä. Mun mielestä tärkeää huomioida se, että mediakasvatusta ei ole yhtään oikeaa tapaa tehdä, vaan että se on ylipäänsä kasvatusta. Ja tässä nykyisessä mediakulttuurissa tai medioituneessa yhteiskunnassa ja kulttuurissa. Tästä moninaisuudesta ehkä esimerkkinä just, että kun me täällä KAVissa koordinoidaan tätä valtakunnallista kansallista mediataitoviikkoa, niin tähän osallistuu tosi moni eri toimija. Eri koulujen ja oppilaitosten lisäksi meillä on mukana myös kirjastoja, päiväkoteja, museoita ja järjestöjä esimerkiksi. Ja näissä jokaisessa totta kai toteutetaan sitä mediakasvatusta omalla tavalla eri tavoin. Että se on aika moninainen se, tai mediakasvatus antaa paljon mahdollisuuksia sen toteuttamiseen. Ja riippuen tietysti tavoitteesta. Ja mediataitoviikon toteuttamisessa yksi keskeinen asia, paitsi tietysti jokaisen asiantuntijan ja kun ihmisen, joka sitä haluaa edistää ja tekee työtä yhdessä, niin yksi keskeinen apuväline siihen, mitä me tarjotaan, niin on mediataitokoulu.fi. Joo, että se on tämmöinen ammattikasvattajille suunnattu verkkopalvelu, johon me ollaan koottu paljon tietotekstejä, mediakasvatusta käsitteleviä tietotekstejä, toimintamalleja, tehtäviä. Et sieltä löytyy tämmöinen niin kuin oma tietopankki ja oma tehtäväpankki, jossa sitten löytyy erilaisia ajatuksia, ideoita, malleja siihen mediakasvatuksen toteuttamiseen. Tämä mediataitokoulu on myös siitä hyvä, että sieltä löytyy tietoa myös mediataitoviikosta, siihen ilmoittautumisesta. Mutta sitten me ollaan haluttu sinne tuoda myös esiin tätä niin kuin tutkimusta. Eli siellä on tämmöinen oma viitetietokanta mediataitokoulussa, joka keskittyy just medialukutaitoon liittyvään tutkimukseen ja sen esille tuomiseen. Että se löytyy tämmöistä osoitteesta kuin medialiterasi.fi, mutta löytyy myös mediataitokoulusta. Kyllä, ja tässä yhteydessä täytyy taas mainita, että sieltä löytyy paljon hyviä tietotekstejä, sieltä löytyy tehtäviä, joista puhumme kohta, mutta sitten jos sitten näihin tutkimuksiin ei halua tai ei ole aikaa perehtyä, niin sitten sieltä myös löytyy suomenkielistä materiaalia. Ja yksi sellainen materiaalihan on sitten myöskin sieltä kautta löytyvä tämmöinen moninainen mediakasvatuskirja, josta löytyy suomenkielisiä tutkimuspohjaisia artikkeleita mediakasvatukseen liittyen. Et se on aika hyvä semmoinen perusteus ajankohtaisesta tiedosta. Kyllä, mutta nyt me voitaisiin näyttää muutama esimerkki sellaisesta materiaaleista ja tehtävistä, mitä sieltä mediataitokoulusta sitten löytyy. Kertoo hieman joitakin esimerkkejä, miten niitä voi sitten käyttää ja mitä kannattaa lähteä sieltä etsimään. Joo. Et yksi meillä on esimerkiksi, mikä ollaan toteutettu yhteistyössä muiden toimijoiden kanssa, tämmöinen mediakartan tuntijat-materiaali. Et nämä kaikki meidän materiaalit löytyy avoimesti ja vapaasti saatavilla sieltä verkosta, just mediataitokoulusta. Nämä on ehkä nämä voi nähdä tämmöisenä esimerkkinä tästä mediakasvatuksen eri tavoista toteuttaa, mutta nämä ei tietenkään ole ainoita tapoja. Että jokainen totta kai kasvattaja omassa työssään sitten miettii, että mikä sen oman ryhmän tai kohderyhmän näkökulmasta on se paras tapa toteuttaa ja mitkä sen tavoitteet. Mutta tämä mediakartan tuntijat materiaali, tämä liittyy erityisesti just mediaan ja sen herättämiin tunteisiin ja niiden käsittelyyn. Et tunteellahan on meillä, tai tunteellahan on iso rooli tässä nykyisessä mediakulttuurissa, että mediaparissa me nauretaan, liikutumme, pitkästymme ja suutumme erilaisten mediasisältöjen ja erilaisten mediavälineiden parissa. Ja että vaikka jotkin näistä mediaviesteistä on tarkoitettu herättämään tiettyjä tunteita, niin on tietysti muistettava, että mediasisällöt on aina monitulkintaisia ja ihmiset reagoi, tulkitsee niitä eri tavoin. Ja että tämäkin on yksi tärkeä asia ottaa huomioon ja keskustella mediakasvatukseen liittyen. Et me ollaan ajateltu, että medialukutaitoinen tunnistaa tunteisiin vetoavia vaikutuskeinoja ja tiedostaa niiden merkityksen sitten myös siinä omassa toiminnassa.
että olko ne sitten positiivisia tai negatiivisia tunteita. Että nämä on aika laajoja nämä meidän materiaalit, että tämä mediakartta tuntijat materiaali, tämä sisältää tietoa tämän kokonaisen toimintamallin ja tehtäviä sitten eri-ikäisten mediakasvatukseen. Että meillä on eri kohderyhmiä näillä materiaaleilla, että yksi me ollaan kohdistettu alle 8-vuotiaiden kasvattajille, yksi on sitten 8-12-vuotiaille ja yksi sitten 13-18-vuotiaille. Tässä on monta eri näkökulmaa, mikä ehkä kuvastaa myös sitä mediakasvatuksen moninaisuutta, että meillä on tämmöinen itse tunteita käsittelevä aloitustehtävä tässä, että ymmärretään, että mitä tässä nyt tarkoitetaan tunteella, minkälaisia ne tunteet voi olla. Sitten toinen osa keskittyy taas mediaan, mitä ymmärretään medialla, minkälainen rooli medialla on meidän elämässä. Mutta sitten tässä on mielenkiintoinen, että tässä yhdistetään sekä media-analyysi, että pyritään kriittiseen tulkitsemiseen, mutta sitten myös tuotetaan itse. Eli tässä tämä kuvastaa tämä materiaali hyvin sitä eri näkökulmia, mitä medialukutaitoon ja medialukutaidon edistämiseen liittyy. Ja totta kai sitten myös keskustellaan ja näistä aiheista. Hyvä. Ja tuo materiaali oli sellainen, että siinä on tosiaan myös niin kuin kaikkein pienimpien lasten kasvattajille ideoita ja aiheita. Mutta sitten me on pyritty tekemään myöskin hyvin erilaisista aiheista ja eri ikäisten kanssa oleville aikuisille, työskenteleville tai ohjaaville aikuisille materiaalia. Ja siitä on sitten tämä seuraava esimerkki. Et meillä on toinen materiaali, mikä ollaan tehty ja toteutettu, niin on tämmöinen seksiä mediassa, mikä on sitten nuorten mediakasvatukseen enemmän suunnattu. Että tämä on 8-luokkalaisille ja sitä vanhemmille nuorille suunnattu heidän parissaan työskenteleville kasvattajille. Tämä materiaali suunnitellessa on erityisesti otettu huomioon äidinkielen oppiaineen sisällöt ja tavoitteet, mutta sitä voidaan hyödyntää myös muissa oppiaineissa ja esimerkiksi nuorisotyössä koulun ulkopuolella. Tämäkin materiaali sisältää samalla tavalla tietoa tästä aiheesta, erilaisia keskusteluvinkkejä, tehtäviä ja sitten tämä materiaali sisältää 3 eri aihekokonaisuutta, jotka liittyvät toisiinsa. Että ensimmäinen käsittelee seksuaalisia sisältöä kaupallisessa mediassa, toinen puolestaan sukupuolen kuvauksia ja sitten 3 sitten pornoa seksivalistajana. Ja tähän materiaaliin itse asiassa liittyy myös verkossa YouTubesta löytyvä videomateriaali, joka löytyy sitten seksiä mediassa videona. Ja tässä me ollaan kysytty nuorten ajatuksia näistä aiheista. Ja sen pohjalta sitten, tai tämä materiaali pohjautuu sitten nuorten omiin ajatuksiin. Miten näitä aiheita, tai minkälaisia ajatuksia nämä aiheet herättää? Tärkeintä näissä kaikissa meidän materiaaleissa ja niissä materiaaleissa, mitä sieltä mediataitokoulusta löytyy, niin on tosiaan muistaa se, että niitä voi käyttää osaa ihan sellaisenaan, siellä on selkeitä toimintamalleja ja ihan niin kuin kuvattu, miten jonkin asian voi tehdä, mutta sitten siellä on myös sellaisia ideoita, joiden pohjalta voi sitten itse tehdä niistä asioista oman näköisensä. Joo. Ja keskustella niistä asioista ja aiheista riippuen sitten, niin tietysti on myös niin kuin toivottavaa, että tulee aina sitten jotakin ajankohtaista asiaa myöskin ja uutta tietoa hakee sitten niihin liittyen. Yksi materiaali, joka me myöskin on tehty ja on tarkoitettu nyt sitten niin kuin yläkouluikäisille ja sitä vanhemmille, niin on tällainen Dickisammon takojat-materiaali, joka kertoo oikeastaan tällaisesta ilmiöstä kuin big data. Puhutaan tällaisesta internetin big datasta, uudesta käsitteestä ja tämä big data on sellainen asia, joka nähdään suurena mahdollisuutena, eli siitä meille on tullut sitten tämä vertaus sitten, että se on ikään kuin Kalevalan myyttinen Sampo, jossa ikään kuin tyhjästä syntyy sitten suuria omaisuuksia ja juuri sitä oikeastaan big datalla tehdään, eli big data tarkoittaa kaikkea sitä materiaalia, kaikkia niitä jälkiä, mitä me jätämme internetiin ihan vaan käymällä sivustoilla, tykkäämällä jostakin tai etsimällä tietoa jostakin asiasta ja kaikkea sitä voidaan niin kun sitä on riittävän paljon, niin sitä voidaan sitten eri tavoin hyödyntää. Ja tähän liittyen tehty sitten materiaali,
joka auttaa sitten käsittelemään tätä asiaa ja antaa toimintaideoita. Ja tässä nimenomaisessa materiaalissa on neljä sellaista osiota, joista siellä on annettu toimintaideoita. Eli siellä on sitä, että kerrotaan ensinnäkin, mikä tämä ilmiö on, ketkä sitä hyödyntävät ja miten sitä voidaan hyödyntää. Puhutaan vähän sitten siitä, että mitkä sen niin kuin taloudelliset vaikutukset on. Sitten paljon otetaan myös kantaa siihen asiaan, joka on paljon ollut esillä julkisuudessa, onko tässä jotakin mahdollista uhkaa meille? Onko se uhkakuva, onko meidän yksityisyyden suoja esimerkiksi uhattuna, kuinka paljon meistä kerätään tietoa? Ja tähän liittyy sitten myöskin tässä tehtäviä ja pohdinta-aiheita. Ja osa näistä on tietysti ihan niin kuin vaativiakin aiheita, mutta myöskin toivotaan, että ne on sen verran haastavia ja mielenkiintoisia, koska tämä koskettaa kaikkia, niin erityisesti tosiaan sitten nämä nuoret pystyvät sitten näitä asioita käsittelemään. Big Datasta voisi vielä sanoa yhden asian, joka tässä myöskin tässä aineistossa oikeastaan viimeisenä teemana on, että tässä pohditaan myös sitä, että miten sitä omaa dataa ja sen muodostumista voi hallita, miten sitä pystyy tarvittaessa rajoittamaan tai sitten myöskin toisaalta, miten voi hyödyntää vaikkapa oman tietokoneensa kapasiteettia antamalla sitä vaikka johonkin yhteiseen hyvään käyttöön silloin, kun ei itse sitä tarvitse. Eli monenlaisia ideoita ja malleja, joista osa on toteutettavissa vaikkapa koulussa, mutta osa on sellaisia asioita, joita jokainen voi toteuttaa ihan omalla ajallaan vapaa-aikanaan. Eli tässäkin taas sitten sekoittuu kyllä se vapaa-aika ja sitten se työ- tai koulunkäynti. Aika hyvin. Ja sitten näiden materiaalien lisäksi, mitä me tässä otettiin nyt muutama esimerkki, niin kannattaa tosiaan käydä katsomassa siellä mediataitokoulu.fi-sivulla ja hakea materiaaleja. Ja sen lisäksi toki näitä vastaavan tyyppisiä materiaaleja löytyy monesta muustakin paikasta. Tärkeää on rohkeasti lähteä kokeilemaan, ottaa lapset ja nuoret mukaan näiden asioiden keskustelussa, tekemisessä, miettimisessä, miten tehdään, mitä tehdään, mitä se tarkoittaa, olla mahdollisimman avoin ja ikään kuin sukeltaa mukaan ja antaa mennä, eikä liikaa rajoittaa ja varotella. Kiitos.